Vuohia on mahdollisesti ollut Suomessa jo noin 4000 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Suomessa elävistä vuohista suurin osa on rodultaan suomenvuohia, minkä kantamuotona voidaan pitää Välimeren alueen besoarivuohia. Suomenvuohi kuuluu pohjoismaiseen tyyppiin vuohirotujen mannerpopulaatioissa. Suomen syrjäisestä sijainnista johtuen suomenvuohi on geneettisesti eristäytynyt, eikä suomenvuoheen ole sekoittunut merkittävästi muita rotuja pitkään aikaan. Norjalainen maatiaisvuohirotu Gystgeit ja islantilainen maatiainen ovat suomenvuohen läheisiä sukulaisia. Vuohien kesyyntymisen ja leviämisen historiaa on selvitetty DNA-tutkimuksilla. Tutkimukset ovat esimerkiksi paljastaneet tiiviitä yhteyksiä Itämeren ja Pohjoismaiden alueella. Tutkimuksissa on havaittu entisaikojen suomenvuohen ja Viron maatiaisvuohen emälinjojen liittyvän nykyisiin suomenvuohiin ja ruotsalaisiin maatiaisvuohiin. Suomessa arkeologisissa kaivauksissa varhaisimmat radiohiiliajoitetut vuohien luut ovat löytyneet Eurasta ja ajoitettu 1300-luvulle. Kotieläinluulöytöjen kokonaismäärä on kuitenkin vähäinen, eikä eläinlajien tunnistaminen pienikokoisista tai palaneista luista ole helppoa. Lisäksi vuohien luut ovat samankaltaisia lampaiden luiden kanssa, mikä tekee lajierottelusta haastavaa ilman tarkempia tutkimuksia. Varmaa kuitenkin on, että vuohien lukumäärä on ollut Suomessa aina alhainen muihin kotieläimiin verrattuna. Suomenvuohi on ainut alkuperäinen vuohirotu Suomessa. Vaikka maailmalla vuohet ovat kolmanneksi yleisin märehtiä tuotantoeläimissä, suomenvuohien arvioitu lukumäärä on tällä hetkellä noin 5000 yksilöä. Suomenvuohet ovat hedelmällisiä eläimiä. Pukin siemennesteessä on siittiöitä huomattavasti enemmän kuin monella muulla rodulla ja kutut tiinehtyvät helposti. Vaikka suomenvuohia on vähän, sisäsiittoisuuden ongelmat eivät ole yhtä pahoja kuin esimerkiksi Islannin ja Tanskan maatiaisvuohiroduilla. Vuohet ovat märehtiviä nisäkkäitä. Vuohilla on tiheämpi ruokailuväli ja kertaannokset ovat pienempiä kaukaiseen sukulaiseen lampaaseen verrattuna, vaikka molemmat ovat märehtiöitä. Vuohen kapea turpa mahdollistaa rehujen valikoinnin. Kielen, huulien, alaetuhampaiden ja kitalain avulla vuohi etsii maukasta syötävää. Vuohien tärkeimpänä energianlähteenä toimii hiilihydraatit, joita vuohet saavat kasveista ja rehuista. Vuohet ovat sorkkaeläimiä ja sorkan hoito on osa kesyvuohirotujen hyvinvoinnista huolehtimista. Sorkat leikataan vähintään 2 kertaa vuodessa, tyypillisesti keväisin ja syksyisin. Sorkan kunto vaikuttaa vuohen jalkojen asentoon ja niveliin sekä selkään. Sorkat ja jalkojen rakenne tekevät vuohista ketteriä liikkujia. Hyppely ja kiipeily esimerkiksi kivien päällä on vuohille mieluisaa puuhaa. Lisäksi kovat pinnat kuluttavat sorkkia. Vuohilla on omat lajikohtaiset nimitykset. Uros on pukki, naarasvuohi kuttu ja poikimaton jälkeläinen on kili. Keskimääräisesti pukit ovat 70 senttimetriä korkeita ja painavat 68 kilogrammaa. Kutut ovat keskimäärin 10 senttimetriä matalampia ja painavat 50 kilogrammaa. Kausilisääntyjänä synnytykset ajoittuvat tyypillisesti keväälle ja kuttu poikii 1–3 kiliä kerralla.
Vuohien karvapeite muodostuu eristävästä pohjavillasta ja pidemmästä tiheästä peitinkarvasta, mikä pitää ihon kuivana ja ohjaa esimerkiksi sadeveden alaspäin. Vuohien karvapeite on hylkivää talirauhasten erittämän talin ansiosta. Karvapeitteen harjaaminen on ihmisen ja vuohen yhteistä aikaa, minkä yhteydessä vuohen terveydentila tulee tarkistettua. Jäykät ja pidemmät karvat ovat tuntokarvoja ja niitä voi havaita etenkin pään alueella. Vuohet ovat tasalämpöisiä ja yksilöllinen ruumiinlämpö vaihtelee 38 ja 40 celsiusasteen välillä. Suomen vuohet ovat tottuneet Suomen ilmastoon, mutta tarvitsevat silti laitumen lisäksi turvallisen rakennuksen eli kuttulan erityisesti talvikausille. Alkuperäisrotujen yksi hyvä piirre on hyvä terveys ja kestävät Suomen vuohet ovatkin usein pitkäikäisiä. Suomen vuohi voi elää lähes 20-vuotiaaksi. Monipuolisten pukkilinjojen suosiminen jalostuksessa auttaa ylläpitämään rodun elinvoimaisuutta ja Suomen vuohen omistajan onkin hyvä tietää Suomen vuohensa sukutiedot. Suomessa vuohien määrä on vaihdellut aikojen saatossa. Rautakaudella noin 2500 vuotta sitten kotieläimet yleistyivät todennäköisesti väestönkasvun ja naapurimaiden muuttoliikenteen myötä. Myös sodat ja katovuodet vaikuttivat eläinmäärään. Vuohi oli erityisesti talviruokinnan suhteen vaatimaton. Siinä missä hevoset ja naudat tarvitsivat talven yli heinää ja olkea, vuohia ruokittiin havuilla, lehdeksillä ja oksilla. Muun osan vuodesta vuohet ja muut kotieläimet laidunsivat vapaana ja etsivät ravintonsa itse. Historiallisella ajalla pellot ja niityt aidattiin eläimiltä, mutta käyttötarkoituksesta riippuen eläimet voitiin kuljettaa esimerkiksi saareen laiduntamaan. Näin lähilaitumet säästyivät lypsettäville ja maatöissä hyödynnettäville eläimille. Vuosien 1500 ja 1700 välillä Suomessa ei ole harjoitettu lampaan tai vuohen kasvatusta päätoimisesti, vaan vuohet ovat aina olleet muiden kotieläinten rinnalla vähemmistöä. Muiden kotieläimien karjanhoidollinen suosio on ymmärrettävää, koska vuohet eivät ole tuottaneet korvaamatonta hyötyä tai raaka-ainetta talouteen. Vuohia oli maantieteellisesti Sisä- ja Lounais-Suomessa eniten muuhun kotimaahan verrattuna 1500- ja 1600-luvuilla. Pohjanmaalla vuohia ei ollut lainkaan 1500- ja 1600-lukujen veroluetteloiden mukaan. 1700-luvulla vuohien edullinen ja vaatimaton ylläpito maitotuottoon nähden nousi mieluisaksi ominaisuudeksi ja vuohien pitoon kannustettiin jopa valtakunnallisella tasolla. Omatoimisina ja aktiivisina eläiminä vuohet aiheuttivat yleistyessään vahinkoa viljelyksillä siinä määrin, että vuohien pitoa jouduttiin rajoittamaan säännöksillä ympäri maata. Vaikka vuohet olivat vaatimattomia pidettäviä, vaati vuohien hankkiminen harkintaa ja erikoistumista. 80 vuotta sitten vuohia oli noin 12 000 yksilöä, joista suurin osa sijaitsi Satakunnassa. Erityisen kuuluisaksi vuohipitäjäksi on mainittu Tyrvää. Vuonna 1943 julkaistussa maamiehen oppaassa neuvotaan, että vuohet viihtyvät erinomaisesti kumpareisilla paikoilla ja laitumen tulisi sijaita kovalla, ylävällä ja kivikkoisella maalla. Maamiehen oppaassa neuvotaan, että syrjäseuduilla, lapsirikkaissa pienviljelijäperheissä sekä Itä- ja Pohjois-Suomessa vuohi on paikallaan. Tällä kenties viitataan vuohen vaatimattomuuteen, käytännölliseen kokoon ja seurallisuuteen.
Suomenvuohen ulkoisiin ominaisuuksiin kuuluu parta sukupuolesta riippumatta. Vaikka rodun geneettinen monimuotoisuus on alhainen, suomenvuohipopulaatioissa on säilynyt erilaiset fenotyypit. Suomenvuohissa esiintyy erilaisia värityksiä ja monipuolisessa väriskaalassa on valkoisia, mustia, ruskeita, harmaita ja kirjavia yksilöitä. Rodussa esiintyy sarvellisia ja nupoja, eli luonnostaan sarvettomia yksilöitä. Nupous on perinnöllinen ominaisuus. Toistaiseksi arkeologisissa kaivauksissa on löydetty vain sarvellisia vuohenkalloja ja 1700-luvulle asti nupous oli todennäköisesti harvinaista. Suomenvuohien suorat sarvet kallistuvat taaksepäin ja aiemmissa luulöydöksissä kierteiset sarvet ovat olleet harvinaisia löydöksiä. Suomenvuohen ulkonäöstä on vähän historiallista tietoa. Kirjalliset maininnat koskevat lähinnä eläinmääriä, ruokintaa tai juuston valmistusohjeita. Kotimaisessa maalaustaiteessa esiintyy luonnoneläimiä ja muita kotieläimiä, mutta todella vähän vuohia. Vuohet ovat aktiivisia, uteliaita ja ketteriä eläimiä. Vuohet ovat todistetusti osoittaneet erinomaista pitkäaikaismuistia ja yksilöllistä oppimiskykyä. Isossa Britanniassa tehdyssä tutkimuksessa ei havaittu selkeitä merkkejä sosiaalisesta oppimisesta, mutta tutkimus osoitti, että vuohien kesyyntyminen ei ole heikentänyt fyysistä kognitiokykyä. Vuohi oppii hyvin erilaisia temppuja positiivisella vahvistamisella. Tarkka näköaisti, hyvä kuulo ja kehittynyt hajuaisti näkyvät ilmeikkäiden suomenvuohien puuhakkaassa arjessa. Vuoden 1857 aikakausilehdessä kuvaillaan vuohen eli ajanmukaisesti kutsutusti kilen luonnetta seuraavasti. Ei yksikään muu ihmiseltä käsytetty eläin ole niin ällipäinen ja heti mieltänsä muuttama kuin kile on. Hiljaisuus ja rajuus, nöyryys ja yksipäisyys muuttelevat alituisesti kilen luontoa. Paruillaan kun tämä eläin on aivan ystävällinen ja hyväilee syöttäjätänsä, niin muuttuu se heti rajuksi, on kuin vimmattu, lyöpi koppaa sangen naurattavalla tavalla ja koittelee puskea hoitajatansa. Ja tuskin olemme ehtinä kääntyä ennen kuin se taas seisoo ihan hiljaisena vieressämme, pää riipuksissa, ja luopi nöyrän silmän ihmistä kohti juuri kuin pyytäisi tuo rajuuttansa anteeksi antamaan. Vuohet ovat laumaeläimiä, joille on tyypillistä elää dynaamisissa, dominanssihierarkia ymmärtävissä laumoissa. Luonnonvaraisia vuohia tarkkailemalla 12–13 yksilön laumakoko on havaittu optimaaliseksi. Tätä suuremmissa laumoissa lauman sisäiset kahdenkeskiset suhteet ja lauman vakaus kärsivät sekä aggressiivisuus lisääntyy. Kesyvuohia on suositeltavaa pitää 3–5 yksilön laumassa eli katraassa. Jos katras on pieni ja muodostuu sekä nupoista että sarvellisista yksilöistä, sarvelliset saattavat syrjiä nupoja. Vaikka vuohet ovat sosiaalisia eläimiä, tarvitsevat eläimet myös mahdollisuuden henkilökohtaiselle tilalle. Huomioitavaa on, että sarvelliset kutut vaativat nupoja suuremman henkilökohtaisen alueen. Puskeminen, hyppely ja leikkimielisyys ovat tyypillistä vuohen käytöstä. Vuohet tulevat usein toimeen myös muiden eläinlajien kanssa.
Suomenvuohella on hyvät lypsyominaisuudet ja keskimääräinen maitotuotos on 2-5 litraa päivässä. Kutun maidon tuotanto voi jatkua poikimisen jälkeen useamman vuoden. Suomen vuohissa tavataan myös niin sanottuja neitsytlypsäjiä, eli poikimaton kuttu voi alkaa tuottamaan maitoa itsestään esimerkiksi ravinnon monipuolistuttua. Maitomäärät ovat kuttujen painon verrattuna suuria, mikä tulee huomioida lypsävän kutun ruokinnassa. Juustot ovat vuohitalouden päätuote. Kotimaisesta vuohenjuustosta löytyy maininta jo 1500-luvulta. Vuohen maitoa hyödynnetään elintarviketeollisuuden lisäksi myös kosmetiikassa. Suomessa vuohenmaidon kulutus on yleisellä tasolla pientä muuhun maailmaan verrattuna. Vähäinen vuohenmaidon kysyntä selittää myös vuohien alhaista lukumäärää Suomessa. Hyvänä maidon tuottajana Suomen vuohet ovat rakenteeltaan pienikokoisia, minkä takia Suomen vuohi ei ole tyypillinen eläinlihatuotannossa. Vuohenliha on kuitenkin erittäin ravintopitoista ja muihin punaisiin lihoihin nähden vähärasvaista. Turussa tehtyjen arkeologisten luulöydösten perusteella vuohista on saatu raaka-aineita myös käsitöihin. Pukinsarvista tehtiin paimentorvia ja nahasta säämisköjä. Tänä päivänäkin vuohien karvoja hyödynnetään esimerkiksi siveltimissä. Nykyään maatiaiseläimet voivat olla muutakin kuin tuotantoeläimiä. Suomessa on kasvava pehmeämpien arvojen harrastaja- ja kasvattajajoukko, joille maatiaiset ovat elämäntapa ja päätoimeentulo tulee muista lähteistä. Vuohet ovat myös entistä yleisempiä green care-palveluissa, missä eläimet ja luonto ovat osana hyvinvointipalveluita. Suomen vuohiin voi törmätä myös kotieläintiloilla. Kotieläintilat ovat yksi keino lisätä maatiaisrotujen tietoisuutta ja ylläpitää rotukantaa. Lisäksi vuohet soveltuvat myös perinnemaisemien hoitoon, eli Suomen vuohi soveltuu mitä erilaisimpiin käyttötarkoituksiin. Vuonna 1947 julkaistussa Virtarannan teoksessa Vanha kansa muistelee Olka Vihdanmäki Tyrväältä kertoo omista vuohimuistoista seuraavasti. Kun kuttuja ennen niin paljon viljeltiin, niin mettämaissa niitä tuotiin vuokralle suveksi käymään. Ja oli vakituinen paimen, joka päivä kävi niiden kanssa karjassa. Ja laumassa oli useinkin 30 lypsävää kuttua ja sitten vielä vohlia ja pukkia päälle kaupan. Äiti teki niistä maidoista juustot. Kuttujen omistajat sai itse aina, mutta pyhämaidon sai aina äiti itse omaksensa. Ja palkka tavallisesti maksettiin viljana rukiita kappakutulta. Ja ne toi tavallisesti itse suolaa ja juoksutetta ne talolliset kuttujensa kohdalta. Jo monta suvea niitä siellä pidettiin, mutta aina ne väheni. Vuonna 1992 YK:n ympäristökokouksessa solmittiin luonnon monimuotoisuutta suojeleva kansainvälinen biodiversiteettisopimus, minkä tavoitteiden mukaisesti yhteiskunnallisesti, tieteellisesti ja taloudellisesti merkitykselliset geenistöt, lajit ja ekosysteemit tarvitsevat seurantaa, selvitystä ja suojelua. Biodiversiteettisopimuksen ratifioineet maat ovat sitoutuneet huolehtimaan omista eläingeenivaroista. Vuonna 2001 Suomen eläingeenivaratyöryhmän päätöksellä Suomen vuohi kuuluu kotieläinten geenivaraohjelmaan Suomen ainoana kotimaisena vuohirotuna. Suomen vuohi on arvokas ja suojeltava rotu, joka on sopeutunut Suomen ilmastoon.
Kotimaiset maatiaisrodut ovat myös osa kansallista kulttuuriperintöä. Jotta eri lajien geeniperimä pysyisi mahdollisimman monimuotoisena, on kehitetty erilaisia säilytystapoja. Esimerkiksi pakastettu geenipankki kootaan vaihtelevista kannoista eläinten sukusolujen avulla. Sukusolujen pakastusta kutsutaan in vitro ex situ säilytystavaksi. Geneettisen materiaalin keräämiseksi on tarvittu erityisjärjestelyitä, koska suomenvuohen geenipankittaminen ei ole Suomessa rutiinitoimenpide. Suomenvuohen arvokkaita geenejä suojellaan myös elävien eläinten avulla. Alkuperäisessä ympäristössään, esimerkiksi perinteisessä tuotantotoiminnassa oleva vuohi voi kuulua in vivo in situ säilytykseen. Ilman taloudellista käyttöä tai perinteistä tuotantotoimintaa oleva vuohi kuuluu in vivo ex situ säilytystapaan. Sekä in situ että ex situ säilytykset ovat tärkeä osa eläinpopulaatioiden geenivarannon suojeluohjelmaa. Geneettistä materiaalia tarvitaan tutkimustyöhön, sukusiitosongelmien lieventämiseen ja populaatiosta hävinneiden tai vaarassa olevien geenien säilytykseen. Nykypäivänä suomenvuohien määrä on suhteellisen vakaa ja rodun elinvoimaisuuteen kiinnitetään tietoisesti huomiota. Eräässä maatiaiseläinten suojelua käsittelevässä poikkitieteellisessä tutkimusraportissa käsitellään maatiaisrotuisten eläinten kasvattajia. Kasvattajat ovat tietoisesti valinneet maatiaisrodun, koska maatiaiset soveltuvat tilan päämääriin ja olosuhteisiin. Kasvattajat kuvaavat maatiaisten lisäävän koko elämän mielekkyyttä ja tuovan iloa. Hyvinvointimerkitys perustuu esimerkiksi maatiaisten persoonallisuuteen, geeni- tai kulttuuriperinnön säilytykseen ja rodun erityisominaisuuksiin. Yleisesti maatiaiseläimiin liitetään myönteisiä arvoja, pois lukien tehokkaamman tuotannon vaatimukset, mitä vähätuottoiset maatiaisrodut eivät pysty täyttämään. Oli kyse sitten tuotantotehokkuudesta tai harrastuskaverista, suomenvuohi on aina ollut altavastaaja. Suomenvuohi on kuitenkin sitkeästi pitänyt pintansa vuosisadasta toiseen ja vakiinnuttanut itsensä Suomen ainoaksi kotimaiseksi vuohiroduksi. Omalaatuinen suomenvuohi on sisukas, pippurinen, kiehtova ja älykäs. Ennen kaikkea suomenvuohi on ainutlaatuinen ja arvokas osa biodiversiteettiä.